Kalaa on ollut aina syötävänä. Ja siellä on ollut niitä hyviä omega-3 rasvahappoja, mitä tänä päivänä syödään purkista. Sitten siellä on tässä kirkon takana kaksi semmoista, ne on kirkkomaan kaikkein korkeimmat mustaa hautamuistomerkkiä, ja sinne on haudattu tämän itsenäisen seurakunnan ensimmäinen pastori Alfred Rudolf Roos ja sitten hänen vaimonsa ja tyttärensä. Ja nyt täällä on sitten sen ikäisiä poikia, te olette varmaan jo armeijan täällä. Siellä tulee aina se kysymys, että Iiris, näytäpäs missä täällä on noi sankarihaudat. Mutta niitähän ahvenanmaalaisilla hautausmailla ei ole kuin yhdellä ainoalla. Ja se on Jumalan hautausmaa tuolla Mannen Ahvenanmaalla. Ja miksi niitä ei ole? Siksi, että vuonna 1921 Yhdistyneiden kansakuntain liitto 5 eurooppalaisen maan allekirjoittamana päättivät, että Suomen ja Ruotsin välille täytyy jättää aseeton vyöhyke, eli niin kutsuttu demilitarisoitu alue. Ja siinä päätettiin, että se on sitten Ahvenanmaa. Ja siinä samalla päätettiin, että ahvenanmaalaisten miesten ei tarvitse suorittaa asepalvelusta. Ahvenanmaan maaperällähän ei saa olla 24 tuntia asekuku päällä ainoastaan läpikulku sallitaan. Täällä ei saa olla minkäänlaista sotilaallista toimintaa. Mutta sodan aikanahan se ei tietysti näin pidä paikkaan, silloinhan mennään, ylitetään rajat, niin sitä parhaiten katsotaan. Mutta siitä johtuu, että viime sodassa ei niin kovin paljon ahvenanmaalaisia ollut. Jokaisesta kylästä ja kunnasta oli muutamia vapaaehtoisia, mutta kaikki, jotka kaatui, niin kaikki on haudattu sinne Jumalan kunnan hautausmaalle. Kyllä sieltä löytyy. Mutta ei nämä ahvenanmaalaiset niin aika monta kertaa vähän erheellisesti mantereella luullaan, että nämä on ollut mummojen hermojen alla ja kalliokoloissa sodan aikana piilossa, mutta ei suinkaan. Täällähän tuli Martoista Lottia. Ja täällä on paljon, täällä on vissiin kolme vielä nyt, kun elää niitä. Ne on pikkuvaltia silloin, ne on pitkälti yli 80-vuotiaita mummoja. Ja olen haastatellut heitä silloin joskus kauan sitten, kun markkinointiopistosta voin ne viimeisenä lopputyönä, niin tein kotipaikka haastattelun ja näitä edesmenneitä, jo kauan sitten edesmenneitä ihmisiä. Haastattelin, vanhin oli 99-vuotias täysin selvä järkinen. Ja oli viidessä polvessa tätä jälkikasvuakin jo. Niin he kertoi mulle sitten, että täällä kun oli niitä lampaita, niin kudottiin villahousuja, sukkia, lakasia. Mutta eniten mitä he kutoi, niin kypärämyssyjä, semmoisia harmaita myssyjä sinne kypärän alle. Ja sitten tämmöisiä halva vantakosvenska, eli kalakauppiaat käyttää semmoisia sormikkaita torilla vieläkin, missä on vain niin kuin puolet sormista. Ja sitten liipasin hansikkaita, etusormet pudottiin, koska se oli koukussa siellä liipasimen päällä, missä paljeli. Ja sitten tietysti isännillä oli taito nostaa tuo meren vilja. Täältä lähti tonneittain suolasilakkaa tuonne ihan peräkantilla asti. Ja kun se oli tiukassa suolassa ja tämmöisiin katajaisiin puupyttyihin pakattuna, se kesti sitten jopa heinäkuun helteiden kuljetuksenkin. Et sillä tavalla sitten saaristolaisetkin oli mukana tässä ja ahvenanmaalaiset tässä viimeisessä sodassa. Ja sitten naiset, saariston naiset on aina olleet todella kovilla. Täällä naiset toimi sentraalisantroina, täällä oli salakuuntelulaitteita. Ja niillä sitten ilmoitettiin mantereille, jos milloin nähtiin vihollisen laivoja tai koneita täällä lentävän, niin sitten niistä ilmoitettiin mantereen puolelle etukäteen. Ja talvisaikana täällä ihmiset joutuisivat elämään aika ankeasti. Täällä on, tää on hyvin kallu tää saaristo, kun ne puut pudottaa lehtensä pois ja sitten kun meri on jäässä ja kaikki on valkoisen lumen peitossa, niin kaikki ihmiset, niin eläimetkin, joutuvat elämään pimeänossa. Kaikki ikkunat piti peittää, että ne valopisteet ei viholliskoneelle näy, jos siellä on valopilkkuja, niin siellä on hyvä pommituskone. Et mun ex-anoppa kertoi, että siellä lehmät tahto ehtyä, kun ne stressautui siellä pimeässä. Ne oli tosi pieniä ne navetat, että siellä oli sitten ne lehmät ja lampaat ja vasikat ja hevonenkin vielä kaikki samassa, että se oli aika semmoinen hankala tilanne. Onko teillä jollakin kysyttävää jotakin kirkosta? Jos on, niin kysykää, niin mä vastaan. Ja jos te olette laulava bussi, niin se kun laulat, me täällä aina kaikki ryhmät haluaa laulaa ja annan teillekin sen mahdollisuuden. Mulla ei nyt valitettavasti virsikirjoja kyllä on tuolla, mutta on kaikki pois svenska. Mutta kai teillä on joku yhteinen laulu ja virsikäs ei tarvitse olla kaunis muukin laulu, kun et ihan lordia laulu.
tai rippiä tai räkkiä, mitä ne on nähnyt. Mä voisin laulaa, mulla on ollut tapana laulaa aina näissä kirkoissa. Joo, sopii. Ja jos joku haluaa säästää, niin tuo nyt jo. Ei tarvitse tuolla. Sä tulet tänne sitten. Joo, mä katson vaan, että se akustiikka on. Mä oon varmaan tossa. En osaa sanoa. Ja tää on nyt semmoinen myös kiitoslaulu sinulle.